U19 poikien MM-kisat pelataan Kanadassa 8-12.5. Nyt käynnissä on viimeistelyleiri Eerikkilän urheiluopistolla. Täällä on tänään ollut jo parit aamupalaverit ja yhdet treenit. Nyt on lounastauon aika ja otetaan samalla haastatteluun Konsta Haukkala ja Riku Hakanen. Haastattelu toteutetaan mukbang-tyylillä, eli pois lounasta läpi haastattelun. Kuka olet? Mä oon Konsta Haukkala ja mä oon 18 vuotta. Kukas sä oot? No niin, mä oon Riku Hakanen ja 17 vuotta ja Seinäjoella asustelin. Kerroko jonkun hauskan faktan susta? No, aikoinaan niin meinasin lopettaa salibändin ja pelata vaan futista, mutta sitten viime hetkellä vaakakuppi kääntyi. Entäs itellä? No, pesäpallossa on Suomen mestari, että aika hyvä on siinä lajissa. Miten sä oot päätynyt salibändin pariin? Siinä oli tosiaan pesäpalloa ja kaikkea muutenkin, mutta varmaan tuntuu omalta lailta enemmän. Mites sulla? No, aikoinaan niin iskä vähän kannusti käymään reeneissä ja siitä lähti sitten intolajiin. Semmosta. Joo, no kerropa sitten sun maajoukkueen kokemuksista. No joo, viime kesänä käytiin pari leiriä ja sen jälkeen ollaan sitten oltu vähän pienemmällä vastuulla, mutta nyt viime hetkellä tuli sitten kutsu tänne takaisin. Entäs äijä? No joo, on nyt hetken ollut tässä mukana ja tässä on ollut vähän, ollaan voitettu pelejä, ollaan hävitty pelejä. Niin, eipä mitään ihmeellistä. Ruotsi ollaan voitettu. No niin. Millainen on U19 maajoukkue? Aika nöyrä joukkue ja sellainen kurinalainen ja niin, nöyrää tehdään yhdessä duuni. Entäs sun mielestä? No, tosi nälkäinen ja taitava. Kyllä. Entäs pystytkö nimeämään meidän joukkueesta jotain valovoimaisia pelaajia? No, Joakim Lundi tuolla vasenlaita hyökkää, että on erittäin taitava kaveri ja osaa tehdä maaleja ja syöttää. Että semmoista ainakin seurailisin itse. Entäs löytyykö muita? Mä voisin nimetä sellaisen kuin Elias Siira. Ja minkä takia, niin kukaan ei varmaan tiedä, että kun se jätkä on kentällä, että mitä tapahtuu. Ja ei varmaan tiedä itsekään herra, mutta hyvä on hyvä pelaaja, se tuo oman suolan tähän joukkueeseen. Entäs ollaan täällä viimeistelyleirillä, niin mitä kuuluu viimeistelyleirin ohjelma? No, käydään vähän vastustajia läpi ja viimeisiä asioita omassa pelissä ja yhtenäistytään ja nautitaan ja eipä oikein muuta. Kyllä. Onko lisättävä? No ei joo, ei joo. Kaikki tietää meidän tavoitteet, niin sitä kohden mennään. Mikä on leirin merkitys MM-kisamatkalla? No joo, tosiaan viimeistely leiri ja hiotaan viimeiset kuviot kuntoon ja ollaan joukkojen kanssa yhdessä. Ennakkotunnelmia, kun lähdetään tänne Kanadaan MM-kisoihin. No joo, hyvät on tunnelmat. Lento on aika pitkä, mutta siitä kun selvitään, niin varmasti tulee olemaan mukava reissu. Kyllä, kyllä. Millaisia joukkoja tulee olemaan vastassa kisoissa? Niin, aika paljon ollaan keskityt tähän omaan tekemiseen ja niinkään tuohon kaverin tekemiseen, mutta siellä on kovia jengejä ja esimerkiksi Sveitsi tuossa ekassa pelissä, niin se on heti hyvä mittari meille ja sitten on Latviaa ja Norjaa, niin siinäkin on, ei oikein tiedetä niistä joukkueista, mutta peli lähtee 0-0, niin tää tehdään nöyrästi vaan duuni. Kyllä. Entäs onko sulla jotain omia tavoitteita tuonne kisoihin? No, pelata hyvät kisat ja henkilökohtaisesti ja totta kai voittaa MM-kultaa. Entäs, onko jotain muuta? Ei, se on joukkueena menestyä ja toivotaan, että saa itsekin vähän onnistumisia. Sitten millainen Suomi-peleissä nähdään? No joo, tuossa sanoinkin jossakin kohtaa, että varmasti nöyrä ja sitten taitava. Kyllä meillä on hyvä porukka. Niin, mitäs sun mielestä? Kyllä, yhdyn täysin samoihin asioihin. No niin. Entäs, mistä pelejä pystyy seuraamaan?
Tuolta IFF YouTube-kanavalta. No niin, eli sinne siis kaikki katsomaan meidän pelejä.